Moikka! Tällä videolla mä kerron siitä, että mitä kaikkia vaikeuksia sosiaaliseen kanssakäymiseen liittyy autismikirjolla. Mä oon aikaisemmin mun kanavalla puhunut jo siitä, että miten autismikirjo näkyy mussa itsessäni. Jos et ole katsonut niitä videoita, niin ne löytyy mun kanavalta. Mä puhun esimerkiksi mun lapsuudesta, nuoruudesta, aikuisuudesta ja sitten siitä, että miten mä oon saanut diagnoosin. Tällä videolla mä puhun vähän yleisemmin, eli mä kerron myös sellaisista piirteistä, joita mussa itsessäni ei ole. Se, että millä tavalla nämä vaikeudet ilmenee, kuinka voimakkaina, niin se vaihtelee henkilöstä toiseen ja riippuu myös paljon tilanteesta, että samallakin henkilöllä nämä vaikeudet voi vaihdella hyvin lievästä, hyvin invalidisoivaan, riippuen tilanteesta. Esimerkiksi stressi lisää monien autismikirjoihmisten oireiden voimakkuutta. Kaikilla ei myöskään ole näitä kaikkia piirteitä, mitä mä mainitsen tällä videolla, ja monilla on varmasti myös sellaisia piirteitä, mitä mä en tällä videolla tuu maininneeksi. Et tällä videolla mä kerron joitain esimerkkejä siitä, että miten vaikeudet sosiaalisessa kanssakäymisessä voi ilmetä autismikirjolla. Yksi, millä tavalla nämä vaikeudet ilmenee, on usein se, että on vaikea tulkita ihmisten ilmeitä ja eleitä. Ja vaikeus myös käyttää niitä itse. Autismikirjon henkilö voi olla täysin ilmeetön ja eleetön, tai sitten hän voi kyllä käyttää ilmeitä ja eleitä, mutta väärällä tavalla. Esimerkiksi hän saattaa näyttää iloiselta silloin, kun hän on oikeasti surullinen, tai päinvastoin surulliselta, kun hän on oikeasti iloinen. Voi olla, että autismikirjon henkilö ei ollenkaan noteeraa muiden ihmisten kehon kieltä, ei ollenkaan kiinnitä mitään huomiota ilmeisiin ja eleisiin, tai sitten hän kiinnittää, mutta tulkitsee väärin. Että hänelle ei tule selväksi niin kuin se, että mitä se toinen ihminen viestii sillä kehon kielellä. Muut ihmiset myös helposti saattaa tulkita autismikirjon ihmisen kehon kieltä väärin. Esimerkiksi musta luullaan usein, että mä oon vihanen, vaikka en olisi, että niin kun tulee välillä riitatilanteita siitä, että mua syytetään siitä, että mun äänensävy kuulostaa aggressiiviselta tai siltä, että mä haluaisin riidellä, vaikka mä haluaisin vaan puhua jostain asiasta ja asiallisesti. Sitten välillä luullaan jostain syystä, että mä haastan riitaa, koska mä muka kuulostan vihaselta. Tai luullaan usein, että mä nauran, vaikka mä en todellakaan edes olisi ajatellut mitään hauskaa, vaikka mä en naurattaisi yhtään. Tai luullaan, että mä oon surullinen ja kysytään huolestuneelta, että minkä takia mä itken, vaikka mä en olisi ollenkaan surullinen. Ja itse helposti ymmärrän muiden ihmisten äänensävyjä ja eleitä väärin, että pienikin äänenkorotus helposti saa mut luulemaan usein, että toinen on vihainen tai joku, jos toinen kultistaa kurmia, siis niinku kulmia, silmäkulmia, niin niin kuin miettii, että onko toi nyt vihainen ilme, vaikka se voi ihan hyvin olla, vaan niin kuin hämmästynyt tai mietteliäs ilme. Että itselläkin on niin kuin justiin näitä, että tulkitsee väärin edetä ilmeitä ja sitten se justiin, että miettii hirveästi sitä, että mitä jonkun ihmisen pienet eleet tarkoittaa. Että jos ihminen kesken keskustelun niin kuin yskii, niin välillä voi tulla semmoinen olo, että ei kai toi yskäsy ollut mitään, niin kuin, että en kai mä kysynyt tai sanonut mitään henkilökohtaista tai ikävää. Että tämäkin on autismikirjo ihmisillä aika tyypillistä, että sitten taas voidaan myös ylianalysoida ihmisten ilmeitä ja eleitä, että otetaan huomioon kaikki pienetkin vivahteet kehon kielessä ja ruvetaan miettimään, mitä kaikki eri mahdollisuuksia niiden takana voi olla. Että kun moni meistä on oppinut just niin sen, että ihmiset ei aina sano suoraan asioita, vaan yrittää niin kuin viestittää kehon kielen kautta, niin sitten välillä käy niin, että rupeaa miettimään, että tarkoittiko toi nyt jotain, tarkoittiko toi, kun toi liikautti silmiä tuolla tavalla, että onko siellä kätkettynä nyt jotakin semmoista, mitä se henkilö ei uskalla sanoa suoraan. Ja kun on myös tavallista, että autismikirjon ihminen kuuntelee enemmän sitä, että mitä henkilö sanoo, kuin sitä, että miten henkilö sanoo. Että just tietään, kuuntelee enemmän niitä sanoja, kun kiinnittää huomiota siihen kehon kieleen. Niin sitten häneltä jää paljon niin kuin huomaamatta tämän neurotyypillisen ihmisen viesteistä. Eli siis niin neurotyypillinen tarkoittaa henkilöä, jolla ei ole autismikirjon häiriötä, tai esimerkiksi ADD-tä, ADHD-tä tai Touretteja. Ja vastaavasti taas, kun neurotyypillisillä usein on tapana enemmänkin katsoa sitä, että
miten henkilö sanoo jonkun asian, niin kun katsoa sen kehon kieltä enemmän kuin sitä, että mitä se sanoo, niin vastaavasti hän helposti ymmärtää väärin autismikirjon ihmistä. Koska autismikirjon ihminen taas välttämättä ei niin paljon käytä sitä kehon kieltä. Että kun on erilaiset kommunikointitavat usein autismikirjon ihmisillä ja neurotyypillisillä ihmisillä, niin keskusteluissa tulee usein just sen takia näitä väärinymmärryksiä. Et kun autismikirjon ihminen ei välttämättä näe, että neurotyypillisen ihmisen kehon kielessä on niitä piilotettuja viestejä, mitä hän ei sano suoraan, kun autismikirjon ihminen kuuntelee vaan sitä, että mitä sanotaan, ja vastaavasti taas neurotyypillinen ihminen helposti saattaa etsiä autismikirjon ihmisen kehon kielestä jotain piilotettuja viestejä, vaikka siellä tosiasiassa ei ole mitään semmoista. Monen autismikirjon ihmisen on myös vaikea katsoa toisiin ihmisiin silmiin. Tämä johtuu useasti siitä, että jos autismikirjon ihminen katsoo toista ihmistä silmiin, niin se ei kuule, mitä se toinen ihminen sanoo. Se ei pysty keskittymään sen puheeseen, koska se näkee vaan sen ihmisen silmät, sen silmän liikkeet ja keskittyy vaan siihen, eikä yhtään pysty kuulemaan, mitä toinen sanoo. Niin kuin useasti sanotaan, että, tai ajatellaan, että se, että ihminen katsoo silmiin, se on merkki siitä, että se kuuntelee, mitä sä sanot, niin tämä ei välttämättä päde autismikirjon ihmisiin. Että autismikirjon ihminen saattaa hyvinkin just silloin kuunnella sua tarkkaavaisesti, kun se ei katso sua ollenkaan silmiin. Sen sijaan voi olla, että jos se katsoo sua silmiin, se ei välttämättä kuule yhtään, mitä sä sanot. Tämä ei päde kaikkiin ollenkaan. Että itse yleensä pystyn kyllä katsoa ihmisiä silmiin. Et silloin, kun mä puhun jostain vaikeasta siis niinku, tai vakavasta asiasta ihmiselle, niin silloin mä välttämättä en katso silmiin, koska silloin silmiin katsominen häiritsee sitä mun keskittymistä ja häiritsee sitä mun puhumista. Mutta ihan jostain kevyemmistä aiheista puhuminen ja sitten se, että jos mulle puhutaan, että jos mä vaan kuuntelen, silloin yleensä pystyn ihan katsoa toista ihmistä silmiin, että mulla ei ole tässä niinku suuria vaikeuksia tässä asiassa. Jollain autismikirjon ihmisillä voi olla myös ongelmana liiallinen tuijottaminen. Mä itse sain tästä kuulla usein lapsena ja nuorena, en aikuisilta, mutta muilta lapsilta ja nuorilta. Että mulle suututtiin aina siitä, että mä muiden lasten ja nuorten mielestä tuijotin. Ja sanottiin tosi vieraisesti aina, että älä tuijota, älä viitti katsoa silmiin. Mutta sen sijaan aikuiset usein kehuu, että kun mä niin hienosti otan aina katsekontaktin, ja sain aina nosti hyvää palautetta esimerkiksi opettajilta koulussa, mutta lapset ja nuoret, niin kuin muut, silloin kun itse olin nuorempi, niin he niin kuin aina suuttu, kun mä katsoin silmiin ja sanoin, että mä en saa tuijottaa, mä en saa katsoa silmiin. Monen autismikirjon ihmisen on myös vaikea lukea rivien väleistä ja ymmärtää sarkasmia, ironiaa, vihjeitä ja vitsejä. Tai kielikuvia. Että moni autismikirjon ihminen tulkitsee asiat kirjaimellisesti. Että esim. Jos hän on tehnyt jotain ikävää ja sitten sanoo tokaset hänelle sarkastisesti, että olipas hienosti tehty, niin autismikirjon ihminen saattaa toistaa tämän toimintansa, koska se tosiaan luulee, että sä kirjaimellisesti tarkoitat, että hän teki hienosti, eikä välttämättä ymmärrä, että se oli nimenomaan sarkastisesti sanottu. Ja erilaisten vihjeiden ymmärtäminen voi olla vaikeaa. Esim. Itselle kävi joskus sillä tavalla, että eräälle ihmiselle puhuin autismikirjosta. Hän oli siis tullut juuri töistä kotiin ilta myöhään iltavuorosta. Ja mä sitten selitin hänelle todella innoissani autismikirjosta kaikkea siitä, että miten se ilmenee mulla ja miten se ilmenee jollain niin kuin mun tuntemilla henkilöillä. Jopa siitä, miten se ilmenee ehkä jollain mun suosikki fiktiivisillä hahmoilla. Et puhuin siitä niin kuin varmaan jotain pari tuntia. Ja tämä henkilö kysyi multa niin kuin useamman kerran siinä keskustelun aikana, että hei, eikö sua väsytä yhtään, etkö saa menossa nukkumaan. Kun siihen aikaan mä menin lähes aina nukkumaan 10-11 aikaa, että todella harvoin valvoin puoleen yhden asti. Niin siinä kohtaa mä jotenkin poikkeuksellisesti valvoin hyvin myöhään, just sinne puolen yhden asti. Tämä henkilö kysyi useamman kerran, että miten ihmeessä mua ei väsytä vielä, että miten ihmeessä mä en ole nukkumassa, että eihän mä yleensä valvon näin myöhään.
Ja mä sitten vaan olin, että ei mua väsytä. Ja jatkoin sitä juttelua. Jatkoin sitä mun autismikirjoselittelyä. Ja tota, niin sitten kun mä vihdoin menin nukkumaan, tämä henkilö sitten sanoi mulle aika vihaisesti, että tota, hänellä olisi todella tärkeää saada iltavuoron jälkeen olla ihan rauhassa ilman, että tarvii kuunnella mitään toisen ihmisen höpötyksiä. Että kun on töiden jälkeen niin kuin todella rankkaa, niin pitäisi saada vaan niin kuin rentoutua. Eikä niin kuin kuunnella, kun joku selittää pari tuntia jostain niin kuin autismikirjosta. Että hän olisi halunnut olla rauhassa. Ja mä sanoin sitten, että et sä sanonut kyllä yhtään mitään. Ja niin kuin vaan totesin, että mä kysyin kyllä monta kertaa, että etkö sä ole menossa nukkumaan, eikö sua väsytä. Mutta kun en mä tiennyt, että hän tarkoitti, että hän tarkoitti sitä, että voisinko mä mennä nukkumaan. Mä luulin, että se henkilö oikeasti vaan ihmetteli, että miten mä oon herellä niin myöhään. Että en mä tajunnut, että siinä oli takana joku semmoinen vihje, että voisitko mennä nukkumaan, että en mä nyt jaksa kuunnella sua. Ja sitten toi kirjaimellinen ymmärtäminen joskus näkynyt myös semmoisessa tilanteessa, että tota, olin kerran tota, niin, työssä oppimassa siivoojana. Ja tota, niin, sitten tämä mun ohjaaja siellä antoi mulle kahdet eri kumihanskat. Ja hän sanoi, että sä voit käyttää näitä toisia hanskoja aina niin kuin WC-tiloissa. Ja sä voit käyttää näitä toisia hanskoja sitten muualla siivotessa. Mä ymmärsin sen niin, että tää, sä voit käyttää. Että se tarkoitti sitä, että mä voin käyttää, jos mä haluan, mutta mun ei tarvii. Että mä voin käyttää vain yksiä hanskoja, tai että mä voin olla käyttämättä hanskoja ollenkaan. Niin tota, mä sitten menin, niin kuin viikon olin ehtinyt menemään niin kuin yksillä samoilla hanskoilla joka paikassa, kun hän sitten sai tietää tästä, että mä olin käyttänyt kaikissa tiloissa, siis WC-tiloissa ja kaikissa muissa tiloissa, missä mä kävin siivoamassa, niin käyttänyt yksiä samoja hanskoja. Ja sitten hän hiukan järkyttyi siitä ja sanoi, että, niin kuin, että ei missään nimessä olisi saanut tollain toimia, että ilman muuta aina WC-tiloissa eri hanskat kuin muissa tiloissa. Että tota, tää hänen, sä voit käyttää näitä hanskoja WC-tiloissa ja tota, että sä voit käyttää näitä hanskoja, näitä toisia hanskoja muissa tiloissa. Tarkoitti nimenomaan niin kuin sitä, että käytä vaikka näitä hanskoja WC-tiloissa ja käytä näitä toisia hanskoja muissa tiloissa. Mutta kun hän sanoi sen sillä tavalla, että sä voit käyttää, niin mä tulkitsin sen niin, että mä voin käyttää, mutta mun ei tarvi. Että voin käyttää vain yksiä hanskoja. Voin käyttää molempia hanskoja tai voin olla käyttämättä hanskoja ollenkaan. Et mulla olisi tarvinnut sanoa selvästi, että niin kun, nimenomaan, että käytän näitä hanskoja WC-tiloissa ja käytän näitä hanskoja eri tiloissa. Niin olisi mennyt perille. Ja sitten justiin, tota, kun opiskelin jossain vaiheessa vähän aikaa siivoamista ja sitten kun me siivottiin koulun tiloja, niin tota, meillä oli semmoinen paperilappunen, missä luki niin kuin selkeästi vaihe vaiheelta, että mitä tehdään ensin, mitä seuraavaksi. Että semmoinen niin kuin työjärjestys. Ja sitten siinä oli muun muassa siinä lapussa luki, että pyyhi koskettelupinnat. Ja ensin, kun aloitin opiskelemaan tätä alaa, niin tota, pyyhin tosiaan kaikki paikat, mihin on mahdollista, että joku saattaa mennä koskemaan. Esimerkiksi ikkunalautaa menin pyyhkimään, koska ajattelin, että no, sitäkin joku voi käydä lähmimässä. Niin sitten kun opettaja näki, että mä tosiaan pyyhin niin kuin kaikki mahdolliset niin kuin pinnat, niin opettaja sanoi, että ei kaikkea tarvitse pyyhkiä, vaan pelkästään koskettelupinnat. Että pelkästään justiin ovenkahvat, valokatkaisijat, pelkästään tämmöiset, mihin niin kuin joka päivä useat ihmiset käy koskemassa. Okei, eli sitten mä ajattelin, että, joo, että jatkossa mun ei tarvitse sitten pyyhtyä tai ikkunalautaa. Että opettaja sanoikin just, että ei ikkunalautaa tarvitse pyyhkiä, että ei se ole semmoinen paikka. Niin tota, sitten jo näin kerralla sitten en pyyhkinyt sitä ikkunalautaa. Niin tota, sitten ihmeteltiin, että minkä takia mä en ollut pyyhkinyt sitä, kun siellä oli kauhean määrä kukkamultaa. Mutta kun sanottiin nimenomaan, että vaan koskettelupinnat, että vaan tämmöiset ovenkahvat, valokatkaisijat ja muut tämmöiset, että niinku ikkunalautaa ei tarvi. Niin mä oletin sitten, että ei tarvi. Että mä en tajunnut sitä, että se on poikkeustilanne, että jos siellä on kukkamultaa, että silloin se pitää ilman muuta pyyhkiä. Sitten ihmeteltiin, että minkä takia mä oon jättänyt kukkamullat sinne ikkunalaudalle, miksi mä en ole pyyhkinyt niitä. Että olisi tarvinnut sitten sanoa niinku selvästi mulle,
että silloin on eri asia, että jos siinä koskettelupinnalla näkyy jotain selvää likaa, että silloin se täytyy pyyhkiä, mutta muuten ei tarvi. Mutta kun sanottiin niin kuin sillä, että ei niitä tarvitse pyyhkiä, että vaan tämmöiset niin kuin koskettelupinnat, mihin niin kuin aina kaikki koskee. Niin en mä sitten osannut ajatella sitä sillä tavalla, että se kukka multa ilman muuta täytyy pyyhkiä sieltä ikkunalaudalta. Kielikuvat useasti kyllä ymmärrän. Esim. Ymmärrän kyllä, mitä tarkoittaa vaikka maalailla piruja seinille. Että en luule, että kirjaimellisesti puhuttaisiin siitä, että joku maalaa pensselillä pirun kuvan talon seinään. Ainakin oletaan, että yleensä ei tarkoita tätä. Ymmärrän, että yleensä mustasukkaisuudesta puhuttaessa tarkoittaa tunnetilaa, eikä sitä, että henkilöllä on jalassa mustat sukat. Että jollain autismikirjo-ihmisillä voi olla näissä niin kuin vaikeuksia ymmärtää näitä, mutta mulla ei yleensä ole. Ja ymmärrän yleensä sarkasmia, ainakin tämmöisiä usein käytettyjä lausahduksia tai ironiaa. Että esimerkiksi jos joku toteaa hirveällä kaatosateella, että kun on ihana ilma, niin mä oletan, että todennäköisesti hän tarkoittaa kaikkia muuta kuin sitä, että on ihana ilma, koska yleensä ihmiset ei pidä kaatosadetta ihanana ilmana. Toki joku voi sanoa sen tosissaankin, mutta yleisesti mä oletan, että tässä kohtaa ollaan oltu sarkastisia tai ironisia. Mä en ole täysin varma, mikä noiden kahden sanan ero on. Et eri tilanne voi olla silloin, jos sanotaan tämän sillä tavalla sarkastista tai ironista, mikä ei ole niin paljon käytettyä, että on tavallaan uusi asia mulle, niin sitten voi olla, niin kuin, että menee ohi, että ymmärrän kirjaimellisesti, luulen henkilön olevan tosissaan, tai jos henkilö käyttää tätä semmoista kielikuvaa, mikä mulle ei ole tuttu. Mutta muuten tämmöisten niin kuin ihan tuttujen, paljon käytettyjen ilmaisujen kanssa yleensä niin kuin ymmärrän, että milloin kyseessä on kielikuva tai ironia tai sarkasmi. Piti muuten tuossa aikaisemmin vielä sanoa tuosta, että kun ylitulkitsee muiden ihmisten niin kuin kehonkieltä, niin esim. Bussissa tämmöistä tapahtuu aina välillä. Muutaman kerran on käynyt sillä tavalla, että kun on ollut bussissa, sit bussi on ollut pysähtymässä, ja tämä mun vieressä oleva henkilö, siis tämäkin on istunut sillä ikkunapuolella, niin sitten se on ruvennut jotain niin kuin laittaa takkia kiinni, pipoa päähän, ruvennut jotain niin kuin laittaa asentoa, ruvennut yskimään. Ja sitten kun mä en ole tajunnut, että tämä hänen liikehdintä tarkoittaa sitä, että hän yrittää vihjata mulle, että hän olisi jäämässä pois. Ja kun mä en olekaan sitten siirtynyt tai kysynyt häneltä, että jääkö sä pois, niin sitten hän on hyvin närkästyneesti mulle sanonut siinä, että anteeksi, mutta mä olisin jäämässä pois. Niin, siitä on tullut semmoinen, että useasti kun joku istuu mun vieressä bussissa siellä ikkunapaikalla, siinä kohtaa kun bussi on pysähtymässä, jos hän vähänkin niin kuin liikahtaa tai vähänkin jotain yskii, laittaa puhelinta laukkuun, niin mulle tulee hirveän epävarma olo ja mä rupean miettimään, että kuuluuko mun nyt siirtyä, kuuluuko mun kysyä tuolta, että onko se jäämässä pois. Mutta sitten taas mä en niinku viitti siirtyä, jos hän ei olekaan jäämässä pois. Mä en viitti kysyä, niinku, että niin, onko sä jäämässä pois. Kun sitten se voi kuulostaa tosi tyhmältä, että jos toinen vaan yskii. Että sitten ihmettelee, että miksi mä nyt semmoisesta kysyn, että jaksa pois. Että tulee semmoinen epävarma olo, että apua, että tarkoittaako toi nyt jotain, että kun toi nyt teki tolla tavalla, että niinku, onko jäämässä pois, niin tulee epävarma olo. Ja sitten samaten itsellä on välillä sillä kun istuu jonkun vieressä, niin että on itse sillä ikkunapuolella. Ja bussi on pysähtymässä. Ja sitten tulee yhtäkkiä, että tekisi mieli vaikka niin kuin vähän suoristaa selkää tai muuten ottaa mukavampi asento. Sitten onkin, niin kuin, että apua mä en uskalla, koska mä pelkään, että se ihminen luulee, että mä jään pois ja siirtyy pois mun tieltä. Että tämmöisissä tilanteissa justiin kanssa tulee tämmöisiä, että ylitulkitsee tai rupeaa analysoimaan liikaa toisen ihmisen kehon kieltä. Monille on vaikeaa myös ihmisiin tutustuminen ja ihmissuhteiden luominen ja ylläpitäminen. Joillekin näissä molemmissa sekä tutustumisessa että ihmissuhteiden ylläpitämisessä voi olla vaikeuksia ja joillakin vaan toisessa asiassa. Et joku voi tutustua helposti uusiin ihmisiin, mutta ei sitten osaa ylläpitää niitä ihmissuhteita. Ja jonkun taas voi olla hankala tutustua uusiin ihmisiin, mutta sitten kun tutustuu, niin osaa helposti ylläpitää sitä ihmissuhdetta. Et on autismikirjo-ihmisiä, keillä on paljon tämmöisiä niin kuin pintapuolisia puolituttuja, mutta ei juurikaan, niin kuin, ei ollenkaan semmoista läheistä ystävää. Ja sitten voi olla näitä, keillä on vain yksi tai muutama todella hyvä ystävä.
Ja sitten on näitä, keillä ei ole minkäänlaisia ystävyyssuhteita ollenkaan. Et jotkut on täysin erakoita, täysin yksinäisiä. Jotkut on yksin ja omasta halustaan, niin jotkut ei ollenkaan haluaisi ystävää tai kumppania. Ja jotkut haluaisi saada ystävän tai kumppanin, mutta he ei tiedä, että miten semmoinen löydetään. He ei tiedä, miten luodaan niitä ihmissuhteita. Mulla on itsellä ollut nuorempana vaikea sekä tutustua uusiin ihmisiin, että ylläpitää ihmissuhteita. Että on ollut vaikea saada kavereita, sit vaikea myös niin kuin ylläpitää niitä ystävyyssuhteita. Nykyään on sillä, että mä aika helposti tutustun uusiin ihmisiin, varsinkin netin välityksellä, kun kirjoittamalla, kommunikoimalla on mulle usein hyvin helppo tutustua ihmiseen. Että netissä luon helposti uusia ihmissuhteita, tai sillä lailla jonkun niin kirjakaveruuden kautta. Ja sitten varsinkin se, että jos toinen henkilö on semmoinen avoin, sosiaalinen ja puhelias, joka niin kun tekee tuttavuutta avoimesti mun kanssa, tekee itse aloitteen muhun tutustumisessa, niin sellaisen ihmisen kanssa, sellaisen ihmiseen usein helposti tutustun. Että tutustuminen nykyään käy usein aika helposti, ja aika helposti saan tällaisia uusia tuttavuuksia, mutta sitten hankalampaa on se ihmissuhteen ylläpitäminen. Että hyvin useat ihmissuhteet jää sille pinnalliselle tuttavuustasolle, tai voi olla, että jonkun aikaa on jonkunlainen kaveruussuhde, voi olla jonkun aikaa hyvinkin aktiivinen ystävyyssuhde, joka sitten yhtäkkiä viilenee, koska niin mä en sitten osaakaan ylläpitää sitä. Et se, että minkä takia ihmissuhteita on vaikea ylläpitää, on se, että ei jaksa pitää yhteyttä ihmisiin, ei jaksa tavata heitä. Tai sitten se, että silloin kun jaksaisi, niin voi olla, että ei muistakaan, että on mielessä kaikkea muuta, on kaikkea muuta tekemistä, ettei tule välillä mieleen ollenkaan, että voisi ehdottaa tapaamista jollekin, voisi ottaa johonkuun yhteyttä. Ja sitten se, että ihmisten kanssa oleminen on mulle hirveän raskasta, tai niin kuin sillä tavalla, mä viihdyn kyllä hyvin niin kuin tämmöisten hyvien ystävien, läheisten ihmisten kanssa, mutta mä tarvin myös paljon sitä omaa aikaa, ja on hirveän raskasta niin kuin miettiä sitä, että onko nyt ollut riittävän usein yhteydessä johonkin mun ystävään, onko tarpeeksi nähnyt häntä. Niin tällaiset asiat on raskaita mulle, ja sen takia sitten helposti tämmöiset ihmissuhteet saattaa jäädä, että saattaa just etääntyä. Että mun on hyvin vaikea pitää yllä samaan aikaan useampaa kuin 3 läheistä ihmissuhdetta. Et usein sekin voi olla liikaa, että 1 tai 2 on usein semmoinen niin kuin sopiva. Että nyt esim. Parisuhteen lisäksi mulla voisi olla ehkä niin kuin 1 tai 2, korkeintaan 2 semmoista niin kuin läheistä ystävää, ketä näkisin jokseenkin usein. Ja mulle se usein tarkoittaa tyyliin sitä, että nähdään niin kuin pari muutaman kerran kuukaudessa. Että missään nimessä mä en haluaisi niin kuin kenenkään kanssa viettää aikaa joka päivä tai joka viikko. Ainakaan niin kuin sellaisella säännöllisesti, että joskus voi olla semmoisia kausia, että voi nähdä jotain joka päivä tai joka viikko, mutta ei niin kuin niin, että se jatkuisi tollain niin kuin pitempään. Et suurin osa mun kavereista onkin kirjekavereita, sellaisia, keitä mä en ole tavannut koskaan, mutta on kirjoitellut useamman vuoden heidän kanssaan, tai sitten sellaisia, keitä mä oon nähnyt muutaman kerran, että tyyliin kerran vuodessa. Että mulla on hyvin vähän semmosia ystäviä, keitä mä tapaan säännöllisesti. Ja säännöllisellä mennään sitä, että tapaan vaikka kerran kuukaudesta, kerran 2 kuukaudessa tai edes muutaman kuukauden välein. Tällaisia on hyvin niin kuin vähän, tällaisia kavereita. Myös keskusteleminen on usein vaikeaa autismikirjon ihmisille. Ihan just näiden silmiin kattomisen vaikeuden ja kehonkielen ymmärtämisen vaikeuksien takia, mistä mä aikaisemmin puhuin. Mutta myös esimerkiksi se, niin kuin justiin, että voi olla vaikea tietää, että miten pitäisi reagoida toinen sanomiseen, millaisella ilmeellä, mitä pitäisi sanoa. Ja sitten voi olla vaikea tietää, että milloin on oma vuoro puhua. Ja varsinkin, jos keskustelussa on useampi kuin yksi henkilö sen autismikirjon ihmisen lisäksi, niin hänen voi olla vaikea seurata sitä keskustelua. Voi olla vaikea pysyä kärryillä, että mistä puhutaan, kenen vuoroon puhua. Ja sitten tällaisia ongelmia voi olla, että jotkut autismikirjon ihmiset saattaa puhua liian hiljaa, jotkut liian kovaa.
itseä syytetään useasti sekä siitä, että puhun liian hiljaa, ja myös siitä, että puhun liian kovaa, että on syytetty siitä, että mä huudan, mutta myös siitä, että minkä takia mä piipitän kamalan hiljaa. Ja sitten vaikka mä yrittäisin niin kuin puhua oikein kovempaa niin kuin tietoisesti, silti saatetaan kysyä, niin kuin just, että minkä ihmeen takia mä en voi puhua kovempaa, että miksi mun täytyy puhua noin kauhean hiljaa, niin että kukaan ei kuule. Sitten välillä kysytään, miksi mä huudan. Ja sitten just itsellään tätä, että tota, niin, kun keskustelee ihmisten kanssa, niin usein niin kuin hirveä semmoinen niin kuin tsemppaaminen, miettiminen ja semmoinen kauhean niin kuin keskittyminen, kauhean panostaminen niin kuin siihen, että tota, että vaikutan kiinnostuneelta, osaan sanoa oikeat asiat, että osaan sanoa sillä tavalla, osaan sanoa jotain semmoista, että vaikutan kiinnostuneelta, osaan jatkaa keskustelua, ylläpitää keskustelua, osaan sanoa jotain muutakin kuin, että joo, niin, jotain tämmöistä. Että se on itselle aina ison paineen takana. Mulla on koko ajan semmoinen niin kuin päässä pyörii niin kuin se, että mitä mä sanon seuraavaksi, nyt tähän mun kuuluu sanoa tällä tavalla, mun ei hirveä tsemppaaminen koko ajan. Et justiin monille tämä keskustelun jatkaminen ja ylläpitäminen on usein niinku hirveän hankalaa. Et mulla niinku helpottaa hirveästi se, että jos toinen henkilö on kiinnostunut jostain samasta asiasta kuin minä, jos on yhteinen mielenkiinnon kohde, mistä puhutaan, varsinkin jos toinen henkilö on puhelias, niin silloin usein mullakaan ei ongelmia keskustella. Siis jossain kahden keskisessä keskustelussa. Et silloin usein niinku keskustelu sujuu oikein hyvin ja mulla ei vaikuta olevan ainakaan päällisin puolin minkäänlaisia vaikeuksia. Siinäkin tilanteessa kyllä voi olla justiin niin kuin semmoista, että voi vaatii niin kuin keskittymistä ja panostamista, mutta ei läheskään niin paljon kuin semmoisessa, missä on enemmän keskustelijoita, tai jos keskustellaan jostain, niin kuin mikä ei hirveästi kiinnosta, taas on semmoinen, että toinen henkilö on kauhean hiljainen, niin sitten munkin voi olla hirveän vaikea keskustella, koska itsekin on aika hiljainen, että mä usein tarviin niin kuin semmoisen puhelijan juttukaverin siihen, että mä voin keskustella sujuvasti itsekin. Ja sit justiin ryhmissä on vaikeeta se, että kun niinku puhuu useampi ihminen ja siinä tapahtuu usein semmoista, että ihmiset puhuu toistensa päälle, useampi ihminen puhuu samaan aikaan, puheenaihe vaihtuu yhtäkkiä, että siinä hämmentyy ihan, että tota, ei yhtään tiedä, että milloin voi itse puhua, kun joku muu puhuu koko ajan. Kun sitten taas mun on tosi vaikea puhua ihmisten päälle. Ja sitten tota, kun itse olisi käsitellyt sitä jotain tiettyä asiaa, niin sitten yhtäkkiä puhutaankin jostain ihan muusta. Ja sitten taas puhutaan jostain ihan muusta, sitten menee ihan sekaisin, että no niin, mistä nyt puhutaan, että tippuu kärryiltä. Ja sitten varsinkin ryhmäkeskustelussa niin kuin oikein niin kuin väsyy tosi paljon, että kun koko ajan niin kuin joutuu hirveästi kuuntelemaan, tsemppaamaan, niin kuin keskittymään, niin kuin, että ketä puhuu nyt, mistä nyt puhutaan. Ja tota, niin se, että osaa sitten vastata, kun joku yhtäkkiä kysyykin jotain. Ja sitten toisaalta, että itsekin yrittää niinku olla sillä, että jos itsekin niinku sanoisi jossain kohtaa jotain ja miettii, että mitä mä nyt sanoisin ja milloin mä sanoisin, niin varsinkin ryhmäkeskustelussa tämmöinen niinku ryhmässä keskusteleminen on tosi väsyttävää, todella energiaa vievää, uuvuttavaa. Ja mikä helposti tekee sitten sen, että sitten vaan niinku uppoutuu omiin ajatuksiin. Eikä niin kuin välttämättä enää ollenkaan kuuntele, mitä muut puhuu, että kun ei vaan jaksa enää kuunnella, kun ei pysy siinä kärryillä. Että tämä voi tapahtua myös kahden kesken, mutta huomattavasti vähemmän. Ja kahden kesken keskusteleminen on itselleni huomattavasti helpompaa. Niin kuin myös monille muille autismikirjoihmisille. Että joillain autismikirjoihmisillä on kyllä kahden kesken keskusteleminenkin huomattavasti vaikeampaa, mitä se on mulle. Myös se on itselle ja monelle muulle autismikirjoihmiselle keskustelussa vaikeaa, että sitten kun siinä on useampi ihminen, niin siihen syntyy semmoista hälinää ja meteliä. Niin tota, ja kun monilla autismikirjoihmisillä on ääniyliherkkyyttä, niin se kanssa tekee sen keskustelun usein ikäväksi. Että kun puhutaan kovalla äänellä, yhtäkkiä huudahdetaan jotain innostuneena tai yllättyneenä, nauretaan kovaa ja kaikki niin kuin, tulee kaikki niin kuin erilaisia tunnetiloja, yhtäkkiä joku rupeaa itkeä, yhtäkkiä joku niin kuin näyttää jonkinlaista aggressiivisuutta tai muita tämmöisiä niin kuin yllättäviä tunnetiloja, yllättäviä reaktioita, kovia ääniä, että nämäkin on semmoisia kuormittavia tilanteita. Kuormittavia tilanteita autismikirjo ihmisille, myös mulle esimerkiksi. Joo, tässä taisi nyt olla kaikki.
että varmasti unohdin jotain sanoa, mutta suunnilleen tärkeimmät asiat tuli varmaan tässä kerrottua. Mä teen vielä toisen videon jossain vaiheessa tästä samasta aiheesta, mutta mä kerron siitä, että mitä positiivisia piirteitä sosiaalisessa kanssakäymisessä voi olla autismikirjon henkilöillä, että saa oli enemmän semmoisia niin kuin vaikeuksia ja ehkä vähän enemmän negatiivisia asioita, niin mä teen myös videon, missä mä puhun niistä positiivisista piirteistä. Mä koitan tehdä se mahdollisimman pian, mutta mä en voi luvata tätä asiaa. Mä en tosiaan ole ollut pitkään aikaan ollenkaan videoiden tekemiskunnossa, että tässäkin on nyt ollut kohta vuosi siitä, kun mä oon uploadannut viimeksi videon. Kun mä en oo henkisesti semmoisessa kunnossa nyt, että jaksaisin tehdä kauheasti videoita. Et nyt oli semmoinen hetki, että jaksoin taas kuvata. Ja tääkin oli äärimmäisen hankalaa. Että tämänkin aloitin monta kertaa alusta, joudun monta kertaa kuvaamaan uudestaan, kun sekoisin koko ajan sanoissa. Unohtelin koko ajan asioita. Ja sitten kun on jännitystä, että mulla on nyt ollut tämmöinen vaihe menossa, että hirveästi jännittää kuvata, olla kameran edessä. Että on monta kertaa aikaisemmin koittanut tätä videota kuvata. Että kesällä yritin muutaman kerran, sitten tosiaan syksyllä. Mutta sitten se meni aina pilalle, koska mä jännitin niin paljon, että mun puhumisesta ei tullut niinku yhtään mitään. Ja nytkin oli sillä, että mä mietin ensin, että en mä voi tätä kuvata, koska koko ajan oli sitä, että sekosin ja unohtelin asioita. Ja se, että mun puheesta on liikaa kuulijatta jännittää. Että nyt tällä hetkellä on tilanne se, että en voi kuvata säännöllisesti videoita, että en pysty siihen. Joten mä en nyt lupaa mitään, että milloin se seuraava video tulee. Mutta toivon, että ei tarvitsisi hirveän kauan odottaa sitä. Mutta me nähdään sitten sillä seuraavalla videolla silloin, kun se tulee. Joten siihen asti, heippa!